Kylläpä kyllä. Vanhalla tutulla mestalla ollaan tässä. Tulin tuota hakemaan viimeisiä postista, pitää kerätä nuo 6 tukin loput, mitä oli viiä tuonne ison tilaa, että tuossa välillä on vielä massapuita on. Pitää noita on varmaan 2,5 nippua, mutta otan ne siitä ja käyn viemässä tehtaalle. Ja saapin sitten ottaa kuitenkin niitä tukkimattoja sieltä paluuna, niin se vähän kuittaa sitten sitä vajaata kuormaa. Kuustoista on pakkasta. Lauhtumaan päin. Näkis vaan, että missä ne on ne tukit tuolla. Niitä monessa kohtaa. Minä yhdestä kohtaa jo otin, kun minä täältä noita mäntytukkeja keräilin ja nippu tuli vähän reilu. Ja sitten kävin tuosta linjatyömaalta, kun se tuossa vieressä on, niin kävin sitten kärrykuorma hakkeen siitä. Kävin tuolla Seeskaröössä. Kävin tuossa, kun tässä on tässä lanssissa, niin toinenkin haara tuossa, missä on, siellä oli 2 nippua ajokonekuskeli, sanoi, että on koivuja. Minä ajattelin, että minäkään ne hakkeen siltä kyytille ja taitan tuosta risteeksi sitten. Vittuhan mä päässyt reilu 200 metriä sinne. Oli peruutettavaa pois, oli niin onnettomasti aarattu se tie. Ei niinkö mitään jakoja ollut päästä sinne mäen päälle. Niin, se pitää uusiksi aurattaa se tie. Kallella oli niin mahoto, että sinne uskaltanut lähteä enempää. 3-4 kertaa, kun minä otin vauhtia siihen, niin ei se, kun se vain jäkälti. Yritti niin sivuuttaa lähteä tuota liitämään, niin minä ajattelin, kyllähän se on viisaa, että minä jos vaan pääsen pois sieltä sen reilu 200, mahtuu 300 metriä olla, niin S-mutkin taakse vielä alamäkkeen koko matka peruuttaa. Mä että jos vaan pakilla täältä pääsen pois, niin. Se on niin ainut vaihtoehto, mitä minä nyt alan edes kokeilemaan tässä. Mutta kyllä se on aika 20-25 minuuttia, kun nojuusin siinä, niin pääsin minä siltä pois. Tuli sitten tänne vanhalle haaralle. Pitää tämä nyt yrittää saada kaikki tältä samaan kuormaan. Ei tarvi enää muutama hullu motin takki, niin ajaa täällä. Tämä on saatana 20 minuuttia, 25 minuuttia ottaa mutka. Kävi mutkan täällä ajaa. Tuossa ei pitäisi tulla tuota seuraavan mutkan takana. Mahtaa niitä kourallinen, kun siinä oli niitä 6 tukkia tässä. Oliko se tässä kohtaa? Oo. Tästähän minä olen kuvasin, mitä minä silloin otin. Havujahan minä otin tästä, kun se tuli se menekki se täyskuorma. Montako se? Kourako siinä? Kourallisen verran. No pois, ne on otettava kuitenkin. Mersussa hias tämä pumpu
käyntiin laittaa, kun tässä ei mitään ole, niin jää muistiin. Niin jos Scaniassa, että kun paat humpun päälle, niin se automaattisesti pani isolle puolelle. Ja yhdellä napin painalluksella saapi työkierrokset päälle. Ja joo. Tässä ei mitään. Ei mitään. Katsotaan, että sattuuko se sinne päinkään. Mulla tämä kamera zoomaa. Huomin kuppeille nyt, niin katsotaan minkälainen siitä tulee. Kuva. No. Pitäis Katrin liikkua johonkin suuntaan. Oliko se maata kohti? Toinen jalakka. Käntikö minä tätä tällä kautta edes kyytti? Väärästä välistä lähti pyörimään. No, musta onkaan minä katkaan, ei tuosta kuvannutkaan, että se on puomin kuppeita. Taisin minä muuten juontohommissa yhden kerran kuvata, että se oli tuossa kuppeita. Se tulee vähän erilaisempi kuva kuin mitä jos tuossa puomin alla, vaikka se ei paljaa. Paljaa eri paikassa on. Mä pitää vielä mulla purkkaa nämä kuuset pois. Minä vaan kärry etunippuun nämä ensin, mutta tuon kärryn keulalle vaipa se onnistu, kun mulla pitää kuitenkin siitäkin purkkaa, niin minä että se on viisaa, kun ne on autossa painona, eikä tuolla kärryssä. No! Mikä vittu se ovia vaan? Onko siinä vaan vähän ne saranat vaihoa silloin, niin pitääkö sitä vielä säijellä? Silloin nuoskalla kelillä niin tarttu niin hyvä. No joo, minä pajelen seuraavalle tuotantopisteelle. Kumpaa kautta se mulla oli kyys? Eihän se onnistu perkele tuohon laittamaan. Tuo kamera. Ottaa tuo. Oven kahvankin. Eikö tuo hytän kahva? Mikä? Vittu, näitä mahtaa tulla niin mahdoton näitä puita, että nämä mahtaa jäähän nämä kuusitukit tänne. Lähden sinä, kun ne mahtaa niinkään. Mäntytukkeihin otin, niin helvetti minä, että tuossa ei ku puoli nippua, niin perkele täys. Tuo nippu piti kärryä vielä takaa nippuun laittaa pohjalle niitä. No, katsotaan miten äijän kävi tässä. Tuonne ei kuitenkin nyt kerätty yhteen kassaan nämä kuusi tukit tänne.
No. Tuossa tuolle toiselle puolelle, että ne pyörähtää tuonne pinoon puolelle. No niin. Väärä kuvasuhe oli tuossa. Miten se kyllä koura aina häipi tuossa, kun vähän kauemmas laitto. Oli niin lähellä tuo. Lähellä tuota. Tää on niin pieni tuo kuvasuhe tuossa. Ei tuota. Halunnut näkyä kaikki samaa yhdessä, kaikki yhdessä koossa. Pysyskenee siinä. Saas nämä viimeiset vielä siinä. Eikö se pyörähti? No, kyllä mä näin siitä erottu. Ai. Oho! Tää oli painava. Painava olos. Viikon paras vuoro. Ehkä viimeinen vuoro. Sitten vaan viikonloppu ja toivottavasti se menisi oikein hittaasti. Ei vaan maanantai tulisi kovin nopeasti. Nykyään alkaa olla tuu kotiolot kohta voittaa niin. Kotiolot voittaa. Taas näki tuossa paikassa, kun joutui peruuttelemaan tuolla, että paljon ette ja taaksepäin ottamaan. Kyllä se huomasi, että kun autossa ei niin vaihelaatikko on sillä, että voi sanoa vain nimeltä, että siinä on tuota semmoinen vaihelaatikko tyylinen. Oi helvetti, että se on hihas. Piti sitä huuttaa. Ei käynyt niinku mielessäkään, että laitan kameran kuvaamaan, kun minä ensimmäisen kerran pysähdyin sinne mäkkeen. Arvasin jo etukäteen, että minkälainen souvi siitä tulee. Vissi oli 6 tukkia tuossa. Onko väriä päässä? On. Väri pää.
Miten se tuo tuonne lähti valoon? Varmaan siksi, kun ei osaa käyttää hydraalitoimista puutavaran kuormainta. Ei ollut tukkeja tuossa. Ei ollut tukeja okei. Okay. Auto nyt perkele sen verran tuo keli, että pääsisi oikeesti käymällä kelekkahommissa. Ei tarvitse tuota. Ei tarvitse koko pyhän aikaa kotona mähöyttää. Kävi semmoisen kevyen pikkulenkin ajamassa, että tarvitse mitään älytä tuolta jottaa kuitenkin. Tämä on vähän vaikea, kun yksinkin tuossa vielä on, niin ei kettä ole kavereita. Se on vähän hankalaa. Hankalempi homma. Hetkinen, miten se oli siellä se merkille, kun se oli tarkoitus hoksinut vittu, siellä risteyksessäkin on niitä havuja muuten. Risteyksessäkin on niitä havuja, joo. No ei se sinne muutama, ei siinä ollut mahtaako joku. Neljä kourallista. Ettei tarvitsisi mihinkään koivujen päälle laittaa ja käyttää niitä välillä maassa ja purkkaa noita koivuja. Kun siinä on koivujakin, niin se on ihan sama, miten nämä laittaa, kun sama tilanne tulee kuitenkin kettään. Annapa siitä heti numeropuita. No.
enemmän nyt saatana ei mene niinku kunnolla kourakin. Jääpi vähän niinku... Joka kourassa joku puu jääpi jonnekin leukojen päälle tai tuonne kouran ylälaittaa niin vapaasti heilumaan. Kahtanut parina päivänä ne Yle Areenasta nuo Metsämani tai se mikä on se tubettavat koneen miehet, niin se oli nyt hyvä tuota kausi tämä, kun ei ollut sitä mikään koneen mies eikä mikään sellainen. Siinä jonkun verran samanlaisia yhtäläisyyksiä oli Metsämonin kanssa, kun se kertoi niistä kaikista. En minä mitkä koulukiusattu ollut, mutta tuota, mihinkään, niin mihinkään porukkaa ei niin koskaan oikeastaan kuulunut tai eikä päässytkään. Siinä missä meillä ei muuta ja muutakin oli semmoista, vähän semmoista yhtäläisyyttä siinä. Ei kyllä niin nytten tuo kausi. Ei ollut se, eikä se tietenkään ole, kun se on nyt eri formaattikin tuu. Niin on sitä örinää ja sen semmoista kannattaa kahtoa kyllä. Vähän eri näkökulma oli miehestä siinä. Aikaisemmin tuolla perällä, kun ne oli kuusia kaikki. Täytyy tilata tuota. Rajoita täyttä. Mäntytukit oli melko raskaita. Ollut kunnolla. Kunnolla edes kyytissä niitä niin koneen päälle, niin sehän pitää 36 tonnin hujakolla auton paino. Melko paljon niitä, minähän sanoin, että niitä melko paljon kertyy, niitä on tullut.
Niin, siihen vaan perkele nippu taas tulla. No. En saatana sitä nyt kolokata. No, ei nyt enää monttaa ollut pitkällä. Monttaa ollut, joo, no, eikä se onnistu. Sen verran ollut, että saa niitä. Miten nämä tänne jää tänne reunaan, saatan? Mennäänkö sitä noita? Ei maha tarvii haaveilla perkele noita kuusitukkia kyytti. Mitä veikkaat? Niitä on yli nippu. Ei se onnistu. Ei se onnistu laulaa rääni eikka. Minä vaan sitten tuo takanipumpaa ihan täytteen. Takanipun siinä ihan täytteen ja koivut vaan tuohon kärryn keulalle. Ja sitten tuolta risteyksestä niin saan tuota siihen kärryn keulalle sitten pannaan ne koivut ja auttoon ne havut siinä. Jos joku ihmettelee, että no, miksi näin, niin siksi näin, kun takanippuhan siirretään tuonne taakse. Koivuja on tuossa niin paljon, että ne pitää alkaa niinku omaan nippuun laittaa. Niin, minä pannan nyt tuon takanipun valmiiksi. Ja kun takanippuhan kun työnnetään taakse, niin sinne nyt on vähän vaikea alkaa enää lisäämään. Kyllä sinne saapi kuin kurkkiin, mutta... Mutta ei mitään niinku järkeä ole semmoisen, niin se on sama tehdä niinku valmiiksi. Ja jättää se sinne niinku oma onnensa noin. Painakoon mitä painaa. Mielellään täytte. Niinkö nytten tapahtuu. Vaikka tuota koukkua irti, on peleekö varmaan sillä joku hättäilin tuossa. Vai mennäänkö se liian... Se ei olisi ota kiinni. No vittu, missä se on? Se on taas kun se on...
mutkalla tämä reteeli tässä. Mutkalla niin ei oikein yllätty. Meinannut yllätty. Pikkusen liian pitkälle vejin tuo etummaisen kettingin. Näkyy tuon alle ajosuojan kuppessa menevän. Noin ikkästi. Katsotaan, kun on paljon sitä näitä. Hui kauhe. Mä en oo aivastuttu. Onneksi tuossa on noita linjapuita on lähellä tuossa, niin saa tuota niiden kanssa kuitenkin ai ja koivut pitää kyllä saada niinkö tähän kyyttiin kaikki, kun tuota ne ei noin linjakoivujen koivut menee eri paikkaan. Ei pysty niiden kanssa ajamaan, vaan havuthan menee samaan paikkaan. Havuja tuohon voi jättääkin, niin helpompi niiden kanssa pelata sitten. Tuosta linjatyömaalta, kun on eri mehtäyhtiön hakkuu tonne, niin se menee piitteen menee ne koivut. Tämä on tämän mehtäyhtiön tuota, koivut ajetaan tuon Karsborgin kaaliksi. Vaahatko ilman rynksäätystä ja renksaatusta? Näitä koivuja ei vaikka kuimaa auto tuolla lumeen alla. Tuosta pöppyrää lunta, niin sen en tiedä, että se. Ja puita niin reunapuiksi.
Nythän se alkaa kohta se leviämään, että sopiiko ne kuusi tukit kyytiin. Pitääkö niitä tehdä ihan semmonen oikea kuormasta? Jos ne ei nostelemalla sovi kyytti, niin tällä on tällä hommalla ollut niin sitten mitään merkitystä, kun jos niitä pitää alkaa ähräämään puoli tuntia, niin on niitä tuolla jo kerännyt, niin se on sama. Olis ollut sitten jättää keräämättä. Huomenna sitten ihan vartavasti aamuvuorolla käydä keräämässä. Ajallisesti ihan samaan mennyt. Se vaiva tietenkin on sitten ollut vähän lähempänä. Kumpipää sillä on alempana tässä keulla, se taittaa vähän se matka. Löytyy yks amerikkalainen puuautoiluvideota tekevä semmonen. En kerran oikein perehtyä siinä aamulla niin aikaista kahta eri toista omaa videoa. Haluan sitten nukkumaan, niin kerran oikein siihen perehtyä. Oli sillä kuitenkin, se ei kun pari vuotta kun se oli tehnyt tämän videon, niin silloin nyt se viimeinen video, niin silloin oli 152 000 katsomiskertaa oli siinä. Nyt muutaman päivän sisään. Tuon verran on noita kuusi. Soppikaa nuo perkele kyytti. Niitä oli... Tää oli varttinippu, oli mulla tuossa. Kyllä, kate saatana soppii kyytti. Miksi minä tuota jalat riisissä? Jos minä vaan siirrän tuosta. No! Katsotaanpa vielä. Ei saatana, näitähän on vaikka kuin mahoita. Nuo nostin tuon verta, että täällä on kolme kertaa ennen. Ei, näitähän on saatana toista nippua. Joo, ei. Ei mitään. Saattaa alkaa pätkimään tuo ääni.
siinä ollut kovin... Kärryn piti vähän laittaa lisää, niin se on sama laittanut. Kolivuja. Eihän se ollut. Joo, niitä oli perkele toista nippua. Niin... Niitä niin. Tukkeja se. Ja miten se onnistuu, kun on tilaa. Tilaa vaihia puolen nivun verran. Sehän ei onnistu. Jopa automiehen matematiikalla pystyy laskemaan. Puolen nipun tilaan ei voi laittaa noin nippua. Siinäpä ne on ne. Ketingit jo yli, ettei tuu enää tuossa ahneuksissa on laitettu lissa. Tuo on sen näköinen kohta, että ne saattaa tuossa muljahtaa siitä. Tätä voi tuolta noita havuja vielä vähän kerran ovat tuossa saatavilla. Kato vaan, niin tulee joku kaahan yli korvoja tälleen siis värkkäilemällä laittoon. Olikaan ole vielä numeropuita jäljellä yhtä tullut. Ei näe tuonne kun se on. Niin lähellä tietä ne on pumppattu sitä. Pannaan vaan siitä yksi tuota numeropuun kuitenkin. Onpahan varmasti, kun mulla niitä kuormassa on jo ennen sitä ihan tarpeeksi. Kato, tuossa tulee taas kolme tietä. Ei tullut ainutta. Joo. No joo, kylläpä siinä on. Siihen jää perkele. No niistä pian nippu tulee, noista mitä jää. Saatana kelloihin alkaa olla jo vaikka mitä. Ui saatana, että kestä vauhilla kääntäkään tuon. Tähän kuskin puolelta näitä urkkimassa.